Alussa oli Suo, Kuokka ja Jussi, meinaan Luoteen Jussi ja Sylvi ja 25 hehtaarin torppa Vilppulassa. Perheeseen syntyy ainoa poika Kauko vuonna 1947. Muut perheen lapsista ovat tyttöjä, joten pojasta odotetaan tilan jatkajaa. Köyhässä perheessä ei ole varaa kouluttaa lasta, joten nuori poika käy kansakoulun, valmistuu 14-vuotiaana vuonna 1962 ja lähtee Savotalle töihin. Taloon tarvitaan tienaajaa, koska isä on 85% invaliidi. Kauko ostaa oman moottorisahan osamaksulla. Tuohon aikaan sahalla on painoa noin 15 kiloa. Tarvitaan kuntoa, mutta myös tahtoa tehdä töitä. Suomesta työt loppuvat väliaikaisesti. Hän lähtee Ruotsiin töihin vuosina 1966 ja 1967. Nuori metsurimme palaa Suomeen armeijaan. Sen jälkeen tekee töitä Serlakiukselle, Vapolle ja Tivi Oylle, metsänhakkuuta ja polttopuita. Vuonna 1969 Kauko menee naimisiin samalta kylältä kotoisin olevan Helian kanssa ja heidän ensimmäinen poikansa Mika syntyy. Perhe asettuu asumaan Helian kotipaikalle. Kerran talvella Kauko odottaa metsätien päässä työnjohtajaa. Paikalle kurvaa vastavalmistunut metsäteknikko, ojentaa työmaan kartan ja sanoo, nähdään viikon päästä. Metsurilla on 1,5 kilometriä työmaalle ja matka on kahlattava reittä myöten lumihangessa. Kantamuksena ovat saha ja polttoaineet. Työmaalle pääsyy menee pitkälti 1/2 tuntia. Metsuri miettii nuorta metsäteknikkoa ja päättää, kyllä minäkin vielä joku päivä. Niinpä Kauko päättää hakea metsäkouluun. Kyseisenä vuonna on viimeinen mahdollisuus hakea metsäopistoon pelkältä kansakoulupohjalta ilman keskikoulun oppimäärän suorittamista tietyissä aineissa. Vankka työkokemus katsotaan eduksi, vaikka varsinaista työharjoittelua ei olekaan. Hän pääsee Kurun metsäkouluun tammikuussa 1972. Työllistymisnäkymät 2,5 vuoden koulun jälkeen ovat hyvät. Enson henkilöstöpäällikkö haluaisi palkata koko kurssin. Luodelahti hakee kuitenkin töihin kotitilansa lähistölle ja pääsee Koprien sahalle Juupajoelle, jonne perhe muuttaa. Alkuun hän toimii työnjohtajana, sittemmin ylenee hankintapäälliköksi ja edelleen metsäpäälliköksi. Samoihin aikoihin hän kuitenkin perustaa myös oman yrityksen Juupajoen puutyön vuonna 1978. Yrityksen toimitilaksi vuokrataan paikallinen kivinavetta. Yritys tekee alihankintana ikkunoiden karmeja ja pokia ikkunoita valmistavalle yritykselle. Kaukon ja Helian toinen poika Markus syntyy vuonna 1980. Päivät Kauko tekee töitä sahojen metsäpäällikkönä, illalla ja viikonloppuisin hän tekee toisen työpäivän yrityksen parissa. Helia on töissä päiväkodilla ja huolehtii kotiasioista. Kaukon työviikot ovat usein noin 100-tuntisia. 80-luvun alussa Juupajoen puutyö siirtyy vuokralle kunnan tiloihin ja työntekijämäärä nousee jo 10. Vain 1,5 vuotta myöhemmin tuli tuhoaa tilat. Kauko ostaa rauniot, mutta ikkunamarkkinat menetetään. Yritys valmistaa liimalevyjä 2 vuotta, minkä jälkeen pääsee takaisin ikkunabisnekseen. Vuonna 1986 syntyy Kaukon ja Helian 3. poika Manuel. Kauko ei pelkää ottaa riskejä. Vuoden 1988 alusta hän jättäytyy pois päivätyöstä ja alkaa kokopäiväiseksi yrittäjäksi ja laajentaa yritystoimintaa ostamalla pihlavan puun vuonna 1989. 90-luvun alussa, laman aikana, Kaukosta alkaa tuntua, että alihankintasopimus menetetään. Hän ei pelästy, vaan päättää toimia. Yrityksen toimitiloja laajennetaan ja Kauko perustaa Pihlavan ikkuna Oy:n, jossa Juupajoen puutyö ja Pihlavan puu fuusioituu. Uutena liikeideana on alihankinnan sijaan valmistaa itse ikkunat kokonaan. Kauko oli haistanut tilanteen oikein. Yritys, jolle tehtiin alihankintaa, irtisanoi sopimuksen 1995. Pihlavan ikkuna rupeaa pärjäämään hyvin myös omilla tuotteillaan. Joka vuosi on yritykselle voimakasta kasvua. Samaan ajanjaksoon vuonna 1994 on alkanut jo toinenkin yritystarina. Kauko on pitkään kypsytellyt mielessä ajatusta omasta sahasta ja ensimmäiset askeleet otetaan. Sahan sijainniksi valikoituu tyhjä tontti Juupajoen puutyön vierestä, joten näin Korkeakoskelle tulee 2 sahaa rajanaapureiksi. Entinen Kopran, nykyinen UPM-saha ja JPJ Wood. JPJ Woodin tarkoituksena on sahata raaka-ainetta pihlaikkunoille.
Sahan valmistuminen hetkellisesti viivästyy, koska 90-luvun lama iski kovaa ja pankkikin kaatui alta, ja Kaukon täytyy keskittää huomiota lähinnä pihlaikkunoin asioihin, mutta vuonna 1997 päästään aloittamaan varsinainen sahaustoiminta Juupajoella. Kauko ostaa puut itse sahalle. Työpäivät venyvät pitkiksi, koska hän toimii kahdessa yrityksessä. Vuosittaiset ostomäärät ovat parhaimmillaan yli 200 000 kuutiometriä puuta. Työtä helpottaa se, että Kauko on toiminut alueella jo vuodesta 1974 ja tuntee hyvin alueen puumyyjät, mutta se vaatii myös veronsa. Yhtenä kauniina kesäiltana olin 10 jälkeen katsomassa leimikkoa. Kun palasin autolle 10:30, mietin, mitä helvettiä teen tähän aikaan sunnuntaina töissä. Oman puun osto väheni vuonna 2001, kun JPJ Woodille palkattiin ensimmäinen hankintaesimies ja yritys onnistuu kasvattamaan sahutaan 90-luvun lopun muutamasta 10 000 kuutiometristä vajaaseen 100 000 kuutiometriin 2000-luvun alkupuolelle. Pian sahaustoiminnan käynnistymisen jälkeen oli jo käynyt selväksi, että raaka-aineen toimittaminen pihlaikkunoille ei kannata ikkuna-alan murroksesta johtuen. JPJ Wood on hakenut muita markkinoita ja merkittävin niistä on Iso-Britannia. Vuonna 2005 pihlaikkunat myydään. Alun muutaman hengen yrityksestä on kasvanut 150 työntekijän ja 30 myyjän yritys, jonka liikevaihto on 35 miljoonaa. Pihlaikkunan myynti antaa Kaukolle mahdollisuuden keskittyä täysin JPJ Woodiin ja sen kehittämiseen. Kaukon pojista Markus on ollut yrityksessä töissä täysipäiväisesti armeijan jälkeen vuodesta 2000. Manuel tulee myös töihin vuonna 2006 armeijasta päästyään, jolloin tehdään myös sukupolven vaihdos ja suunnitellaan yrityksen tulevaisuuden strategiaa. Sittemmin Manuel käy työuransa välissä koulun vuosina 2008-2012. Yrityksellä on tällä hetkellä noin 20 työntekijää ja 20 miljoonan euron liikevaihto. Vuonna 2007 aloitetaan koko tehtaan kattava investointiohjelma, jolla parannetaan ensisijaisesti yrityksen tuottavuutta tarkemman raaka-aineen käytön kautta ja mahdollistetaan myös järeämmän tukkipuun sahaus. 2000-luvun ensimmäinen vuosikymmen päättyy sahatavaramarkkinoiden romahtamiseen ja lamaan, joka on pahimmillaan, kun JPJ Wood on keskeyttänyt tuotantonsa ja uusia sahalinjaansa. 2010-luvun JPJ Wood pääsee aloittamaan uusilla koneilla lievästi nousevaan markkinaan. Ensimmäiset vuodet uudella sahalinjalla menevät osin uuden opetteluun ja uusien asiakkuuksien hakuun tuotevalikoiman kasvaessa. Samaan aikaan Kauko, Markus ja Manuel näkevät, että uusien koneiden täysimääräinen hyödyntäminen ja kilpailukyvyn säilyttäminen vaatii myös tuotannon kasvattamista pitkässä juoksussa. Rohkeaa investointilinjaa jatketaan vuonna 2013-2016 rakentamalla kuivatun sahatavaran pakentointilaitos, toinen lämpölaitos ja lisäkuivaamo sekä laajentamalla tontin varastointialueita. Nämä investoinnit mahdollistavat tuotannon nostamisen vajaan 100 000 kuutiometrin tasolta yli 150 000 kuutiometriin. Myös muita investointeja tehdään 2010-luvun loppua kohti parantamaan yrityksen toiminnan tehokkuutta ja pitämään JPJ Wood sahateollisuusyritysten kärkipäässä tiukan kilpailun markkinassa. Vuoteen 2019 mennessä 25 toimintavuotensa aikana JPJ Wood on kasvanut merkittäväksi alueelliseksi puunjalostajaksi, jolla on noin 50 työntekijää ja 40 miljoonan euron liikevaihto. Yrityksen tuotanto menee suurelta osin vientimarkkinoille lähes jokaiselle maailman mantereelle. Kauko Luodelahti syntyi pienen torpan pojaksi ja muistaa vielä, miten jotkut vähättelivät köyhää perhettä. Alkusysäyksen Kaukon elämän totaaliselle muutokselle antoi se nuori metsäteknikko, joka jätti hänet metsäautotien päähän kahlaamaan. Kaukon aloittama menestyksekäs yritystarina 70-luvun lopulta jatkuu edelleen JPJ Woodin muodossa kohti tulevaa vuosikymmentä.